Tervepä terve taas! Ja Final Fantasy 12 alkaa jo 11 osa pelailua. Tomb of Wraithwall on saatu avattua, kaksi Demon Wallia päihitetty. Ja siihen oikeastaan voi sanoa, että menikin koko se edellisen videon aika setuppeineen ja huntteineen ja tämmösiä. Käytiin Rabanastressakin kääntymässä, mutta nyt tällä kertaa mennään sitten toi Tomb of Wraithwall ihan läpi asti ja sieltä tämän dynastiakuninkaan aarretta etsitään. Sekä sitä aamuruskon, aamuhämärän sirpaletta Dawn Shardia, että sitten kultaa ja kunniaa, josta Balthier ja Fran erityisesti ovat kiinnostuneita näin avaruuspiraattien ominaisuudessa. Eli täältä Valley of the Deadistä lähdetään tutkimaan tätä sinetöityä hautakammiota, ja sen lisäksi tosiaan vielä ilouutinen toistettakoon siitä asiasta, että Demon's Bane miekka ihan tämmöisellä 59 attack powerilla varustettu erittäin mahtava miekka. Ja sitä ei vielä kellekään pysty antaa, mutta passi sen saa sitten, kunhan vaan tarpeeksi paljon saa license pointsia kerättyä, koska tällä hetkellä ainakin toistaiseksi vielä passi tai pässi, miten nyt ikinä haluattekaan häntä kutsua, niin on vielä loitsimisen kohdalla kaikista vajakein. Eli kun Vaan ja Ashe heittelee loitsuja tuolta syvästä manapongopuulistansa, niin pässi on pikkusen jäänyt jälkeen sitten. Tosiaan, kun ei sitä toista quickeningiä ole, niin hänelle sitten hommataan sitten toinen tapa aiheuttaa vahinkoa, ja se on toi Demon's Bane-miekka. Ja itse asiassa se Demon's Bane-miekka saattaa olla niinkin tehokas, että siinä vaiheessa, kun me ruvetaan spämmäilemään Darkia ja muuta tämmöstä sitten tämän bossiin, tämän Tomb of Wraithwallin, niin siinä vaiheessa sitten voi hyvinkin olla, että jätetään Bassille se Demon's Bane, ja sitten Ashe ja Vaani on ainoat, jotka sitten noita heittelee noita darkkiloitsuja sitten Reflectin kautta. Se on kuitenkin, se darkki on loppujen lopuksi aika heikko hyökkäys ihan yksistänsä, ja vaikka niitä tulee 4 heijastusta, niin sekään ei välttämättä sitten kumminkaan sano sitä, että siitä tulisi enemmän kuin mitä Demon's Bane miekasta. Pitää seurailla vähän, että mikä se on se damage outputti siitä Demon's Baneista. Mutta näin, vaikka ollaan jo päästy salareitin kautta hieman katselemaankin, että minkälainen paikka tämä Tomb of Wraithwall oikein onkaan, niin nyt saadaan vielä tämmönen yleiskatsaus. Että tää on niinku tämmönen oikein vanhan koulun mauseleumi, joka on niinku, no voi melkein sanoa, että varmaan suurempi kuin mikään täällä meidän maapallon päällä olevista hautakammioista. Että Gizan pyramidit on isommat, mutta siellä toki ne salakäytävät ja muut tämmöiset, niin ne ei ole läheskään yhtä tilavia, mitä nämä täällä on, eikä siellä ole niin paljon kaikenlaisia piilotettuja mekanismeja. Ja myöskään siellä ei luurankoja ja muita tämmöisiä epäkuolleita kävele siellä Gizan pyramidissa. Vossler on jo ihan murheen murtama, että me täällä pyhäin häväistään dynastiakuninkaan viimeinen leposia, mutta täällä nyt varmaan, kun noi, vaikkakin täällä noi Demon Wallit on toki vartioinut, mutta voisin ajatella, että täällä kumminkin on kaikenlaista ongenonkiaa käynyt täällä vuosien varrella täällä Tomb of Wraithwallissa. Tai sitten ei ollenkaan, jos Demon Wallit on heidät pysäyttäneet. Se on myös yksi vaihtoehto. Katsottakoon seuraavaksi, että kuinka pitkä matka sillä nyt olikaan sillä Bassillä sinne Demon's Baneen. Ei paljonkaan, 13 license pointsia enää. Eli siis, tästä keskushubista, nyt kun käydään hakemassa täältä ensin kartta meille tästä ruukusta, niin sitten vasemmalle ja oikealle voi lähteä etsimään tai kattelemaan
näitä paikkoja, kuten näette tässä. Tuolla on sekä ulos että sisäänpääsy tuonne siipeen. Samoin tuolla. Mennään ensimmäisenä tuonne eteläsiipeen. Ja täällä on sen verran moninaisia vihollisia, että voi hyvinkin olla... Oho, self-sacrifice! Karme damitsit. Olikos meillä muuten kampiitit minkälaisella tolalla? Okei, pelkät hyökkäykset. Otetaan noi protect takaisin päälle. Joo. Niin, voi hyvinkin olla, että täällä ei kannata mitään monstereita hirveästi chainailla täällä Tomb of Raid Wallissa, kun on niin moninaisia erilaisia vihollisia. Täällä on noita näköjään noita lepakoita ja sitten muistaakseni ainakin epäkuolleita vihollisia. Ja luurangot ja zombit ei suinkaan mene samaan kategoriaan, jos en aivan väärin muista. Niin niitä kun tappaa peräjälkeen, niin siinä menee ikävästi toi meidän chaini ihan kokonansa sitten. Että siinä mielessä, enkä mä tiedä, onkohan näillä mitään varsinaista arvokasta tavaraa edes. Näillä Windstoneja, en tiedä. Se on vähän sama kuin niitä Earthstoneja saatiin niiltä... Oi, kato. Vaarallinen ansa. Earthstoneja saatiin niiltä Namjensoilta. Gambiittia pukkas tuolta arkusta. Pitää katsoa vähän myöhemmin, että mitä kaikkia gambiitteja meillä on. Sitten loppupelistä niitä myydään kaupassa sitten kaikkia gambiitteja sieltä sitten 50 gilin hintaan. Ei ole kauhean paha, jos ajattelee, että mitä nämä muut kustantaa. Lesser Kimaira. Kyllä on kestävä. Handkerchief. 124 experience pointsia ja yksi license pointti. Se on, oikeastaan voi sanoa, että noita license pointsia, niin niitä ei paljon saakaan melkein sitä yhtä enempää tämmöisistä normivihollisista. Et siinä pitää olla sitten joku vähän isommin mörsseri, jos haluaa saada kahta kerralla. Kuinka pitkä siihen nyt on siihen Demon's Painiin, että päästään? Ui, enää 7 vihulaista ja sitten... Noin, enää 6 vihollista. Ui, että täällä onkin näitä luurankoja. Nää ilmeisesti on samoja luurankoja, mitä oli siellä lusumainseissa, kun nää sen verran herkästi menehtyy. Yes, Bone Fragment on aina. Se on hyvä rahan lähde. Loistavaa luuttia se on. Ja täältä aktivoidaan Southfall pedestaali. Siitä laskeutuu meillä... Ilmeisestikin nämä litchit niin reagoi tuohon, että kun meet painamaan nappulaa, niin hyökkäävät päälle ja pistävät oilia. Eli toi oili on, taitaa olla, onkohan se ihan eksklusiivi tälle Final Fantasy 12 toi hyökkäys. Eli pistetään, kun sulla on oil-status, ailmentti, niin saatat tulitaijasta huomattavasti enemmän lämää. Se on ihan mielenkiintoinen kyllä loitsuna sillä lailla, että kun millekään muulle elementille ei ole tuommoista samanlaista juttua, että jos sulla on joku statusailmentti, niin sä jostakin tietystä elementistä sitten saat enemmän lämää. Ja nyt ollaan tämä eteläsiipi nähty, siirrytään pohjoispuolelle. Ja syvemmälle Wraithwallin
hautakammion syövereihin. Tossa kun tapettiin noin monta, niin olisikohan meillä... Onhan meillä passilla 40 lisenssipointtia. Tosta Demon's Bane, mitä muuta aukeaa. Sieltä aukeaa Icebrand ja Storm Spear ja Obelisk, okei. Mutta pässi, sinä saat nyt vaihtaa Suppressi Bowlisi Demon's Baneen. Ja Escuthe on erittäin hyvä evade-prosentti. Ei ihan Buklerille pärjää, mutta... It's better than nothing. Ja nyt otetaan pässi tuota etujoukkoihin. Oi, 500 menee yhdestä iskusta. 500, kun muilla menee vaan 100. Se on ylivertainen miekka tässä vaiheessa kyllä. Ei ollut hetikään turhaa se ensimmäisen demon wallin tappaminen, vaikka siinä menikin oma aikansa. Kaikki ne setappeinen päivineen, niin... Tää on kuitenkin sitten jo heti helpompaa tämä pelaaminen. Onkohan toi oili muuten semmonen status-ailmentti, joka ei lähde ollenkaan itsestänsä pois? Moni status-ailmentti on semmonen. Hei, nyt tehdään semmonen, että laitetaan pässiltä toi parannus- ja protektikampiitti pois, koska se on meidän... Main offensive, eli se ei käytä turhaan aikaansa noihin parannuksiin, että meidän loitsija velhot Vaani ja Ashe saa parannella ja laittaa protektia ja pässi sen kun vaan pänttää menemään. No, me ollaan saatu handkerchief noita parannustavaroita kuitenkin tässä pitkin matkaa, niin niillä ton pystyy ton oilin sitten pyyhkäisemään pois. Strip of foul flesh. Ai että, kun mukavasti menehtyy nämä viholaiset. Tietty toisiin vihollisiin riippuen niitten noista defenssistä, niin tulee vähemmän, mutta se on kyllä se tohon 500 pintaan on toi lämämäärä, mitä saadaan diilattua tällä Demon's Baneillä. On huomattavasti enemmän kuin näillä muilla. Solid Stone saattaa olla ihan arvokastakin luuttia, en oo ihan varma. Darkstone ei sitä ole. Ai vitsi, poisoni. Se on ilkiää. Onneksi meillä on itse asiassa, nyt kun tuli puheeksi, niin otetaan täältä White Magic poisona. Saadaan parannettua se. Kyllä maar. Oili vielä valitettavasti meitä vaivaa. Että se on kyllä varmaan sillä Hankertsifillä poistettava. Koska tämän Tomb of Wraithwallin bossi, niin se on tuliloitsujen käyttäjä, niin... Sitä suuremmalla syyllä ei missään nimessä kannata olla oilin alainen. Tää loppujen lopuksi, vaikka se kartta saattaa yhtäkkiä näyttää hämmentävältä täällä Tomb of Wraithwallissa, niin tää on loppujen lopuksi aika yksinkertainen dunkku. Et täällä käydään painamassa niitä nappuloita. No, pitääkö nämä nyt tappaa ennen kuin saa rotata? Niin, käydään painamassa ne nappulat ja sitten sen jälkeen siirrytään tuonne alakerroksiin, niin siinä se sitten onkin tämä Tomb of Wraithwall. Longbow! Ai öttää, nyt on kuulkaas. Katsotaanpas. Longbowi meillä taisi itse asiassa olla
niin kuin valmiiksi, ja kattokaa nyt kuinka mahtavaa lämää siitäkin tulee. Aseessa saat oppia sen longbowin käytön seurauksessa. Sulla on 77 license pointtia. Kattokaa nyt. Noin, palaamme takaisin equippiin. Sieltä longbow ja onion arrows. Noin, miksi ei tota aikaisemmin oo hoksattu? Ja sen lisäksi, jos tarvitaan noita long range weaponeita jollekin muullekin, niin katsotaas muuten, pakko se on tarkistaa. Flamestaff 33. Joo, oh, sieltä laitetaan tuota vaanillekin paremmat damage outputit. Ja siinä on vielä kaiken lisäksi tämmönen mainio ominaisuus, että kun noin meidän maagit, niin ne muutenkin saa tuolta kauempaa loitsia, niin ne sitten myös pystyy sitä lämää diilailemaan tuolta kauempaa noilla longbowillansa. No niin, joko kohta ollaan määrän päässä. Ai että, toikin meni yhdellä saikkelilla tämä vihulainen, vaikka aikaisemmin sillä fire staffilla ja fire staffilla ja Zwillbladeillä meni paljon kauemmin. Noin, sinne se laskeutui ihan kokonansa toi, ja sinne meidän pitääkin mennä, mutta oi, taas kun tulee vihulaista. Ja darkkia sieltä tulee. Onneksi passi hoitaa homman kotiin. Ilman minkäänlaista vaivan häivääkään. Noin, ja nyt mennään tästä Waystoneilla takaisin sinne ylös ja käydään itse asiassa siellä tallennuskristallilla. Vai käydäänkö? Siihen menee toisaalta turhaa aikaa, melkein voisi sanoa. No, tulipahan toikin nyt aktivoitua. Eli mennään takaisin. Ja käytetään sitä handkerchiefiä nyt noitten oilien poistamiseen. Ei jaksa juosta niin kauaksi. Millään. Joo, eli mistä se nyt aukesi se reitti? Oliko se... Hei! Tuolta kun se aukesi. Joo, tästä. Tossa oli se lattia. Joo, eli otetaas täältä. 7 handkerchiefiä, aivan hienosti. Passiin ja sitten vielä Ashe, sinäkin saat pyyhkäistä. Ei! Ei sulla ollutkaan, vaan tuota Voslerilla se oli se oili. No niin. Noin, se varmaan kerkesit käyttää ittees, mutta Olokhot. Eli nyt ei enää ole muuta kuin Tomb of Wraithwallin toi viimeinen vartija päihitettävänä. En tiedä, mihin tää perustuu, tää Tomb of Wraithwall, niin kun todennäköisesti se kuitenkin johonkin tota todellisen maailman tämmöiseen mausoleumiin perustuu. Että onhan täällä todellisessakin maailmassa siis on maailman sivu on rakennettu näitä tämmöisiä viimeisiä leposijoja täällä näille kaiken maailman dynastiakuninkaille, mitä täälläkin on ollut. Xianin temppelissä on terrakotta-armeija ja Taima Haalkin taitaa olla, onko se mausoleumi vai? Yes, but it is also an aid. A dense mist allows the working of powerful magics. Jostain syystä täällä Tomb of Wraithwallissa on tuota sumua, josta puhuttiin jo aikaisemminkin, eli se on musta tuota niin hieman epäterveellistä substanssia, joka sitten tuota mahdollistaa ilmeisestikin joidenkin tämmöisten partikkelien kautta tuon
loitsujen käyttämisen, että muuten ei loitsuja paljon heiteltäisi, jos ei täällä olisi tuota mistiä. Ja tuolla näkyy itse asiassa se bossi. Boss time. Onkohan se tämä ovi, mistä sinne pääsee vai? Vai mikä sinne vie? Vai onko tää se eteläisen käytävän ovi? Se on muuten tää eteläisen käytävän ovi. Kartasta voi kattoo. Joo. Kyllä. Eli etsitään tuolta jotkut portaat alas tai joku ovi, millä päästään pois. Tai siis syvemmälle tonne. Mauseleumin kätköihin. On muuten suhteellisen pitkät latausajat kyllä tässä. Tässä ennen kuin tuonnekin päästiin tuonne edellisestä ovesta sisään, niin siinähän meni kuinka kauan aikaa. Gold Needle. Onkohan toisellakin puolella arkku samassa kohtaa? No, tulepahan tässä juostua. Tulee ainakin noin manapongot vaanilla ja aseella kerättyä vähän paremmalle tolalle, kun tosiaan niillä on tarkoitus tuota sitä darkki-offensiivia käyttää tuota vihulaista kohtaa, mikä tuolla meitä vastaan asettuu tuolla. Eliksiiri, yes. Arvokas tavara tässä vaiheessa peliä ja todellakaan ei kannata missään nimessä käyttää tuota kevyin perusteluin. Tehdä sillä lailla, että laitetaan gambiitit kuntoon. No, gambiitit kuntoon täältä. Elikkäs laitetaan toi protekti pois. Ja parannukseen käytetään tällä kertaa high potioneita. Reflekti. Paitsi että sinä saat hyökätä. Hyökätä ja parantaa high potionilla. Noin. Kyllä se nyt yhden reflektin voit toki heittää. Sullekin high potion. Näin. Ja sitten se darkki laitetaan päälle siellä itse boss-taistelussa. Sitten vielä Voslerille kanssa. Näin ikään. Ja ei kun taistoon. Eli täältä meitä vastaan asettuu Esperi. Eli noi Esperit on, niin kuin Final Fantasy 6 pelanneet tietää, niin ne on tommosia kutsuhirviöitä. Mutta tässä Final Fantasy 12 ne ei perustu mihinkään vanhaan Final Fantasyin. Niin kuin tällaisen tulimonsterin rinnalla, niin olisi varmasti toi... No niin, laitetaan täältä gambiitit päälle, eli darkkia. Ai niin, mutta passi, niin sinä saat hyökätä. Vaani mee sinäkin likemmäksi. Ja ase. Niin, tuli monsterina olisi varmasti Ifriitti, jos pelattais tuota vanhaa, jotain muuta Final Fantasyä, mutta... Pitääkö sille passillekin laittaa se darkki? Tässä tuota Final Fantasy 12 niin tuota käytetään tuota tämän tähdistön tai horoskooppi tähdistön näitä sieltä tulee Firaja. Miten tapahtuu? Kuinka paljon menetetään helaa? Ja
oilikin tuli päälle, voi ei. No mutta, passi. Sinä saat jatkaa loitsimista. Näin se vaan menee. Niin, tuosta Final Fantasy Tacticsista on oikeastaan voi sanoa, että monetkin tästä Final Fantasy 12 kutsuhirviöistä. Ja en muista, että onko tämä Belias the Gigas mukana siinä Final Fantasy Tacticsissa, mutta joka tapauksessa niin usea muu kutsuhirviö tässä Final Fantasy 12 on nimenomaan sieltä Tacticsista peräisin. Ja varmaan jos tuota ihmettelette sitä, että minkä takia tämä yhtäkkiä tämä bossin helamittari rupesi menemään huomattavasti hitaammin alaspäin, niin se johtui siitä, että se laittoi jonkin sortin Mighty Guardin päälle, eli sekä Shelly että Protecti tuli sille. Että tää voi olla jonkin sortin tämmönen herätysbossi siinä vaiheessa, kun sä pelaat ensimmäistä kertaa tätä peliä, että ei kaadukaan ihan niin helposti. Ja ei tää tälläkään kertaa kaatunut ihan niin nopeasti, jos esimerkiksi vertaa johonkin Garudaan tai siihen toiseen Demon Walliin, että pikkusen tuota taktiikkaa piti miettiä enemmän. In vain glory they arose, shouting challenges at the gods, but prevail they did not. Their doom it was to walk the mist until time's end. Eli ilmeisestikin Frani nyt Numoun legendaa tuossa siteeraa, eli siinä kerrotaan, että ilmeisestikin, että nämä Esperit, niin ne nousi luojajumaliansa vastaan, ja sen jälkeen ne tuomittiin kulkemaan tuolla sumun seassa ikuisesti, ja sen jälkeen sitten ne on pystynyt tarpeeksi voimakkaat hahmot täällä maailmassa ottaa kutsuttavikseen. Ja mekin saatiin nyt ensimmäinen 13 kutsuhirviöstä, eli Belias the Gigas, joka hyvin nopeasti itse asiassa jo tässä vaiheessa voi melkein sanoa, että on menettänyt sillä lailla merkityksensä, että melkein kun vaan käyttää aikaa ja energiaa hyvien aseiden ja suojusten keräämiseen, niin kyllä se on parempi 3 pelihahmolla hyökätä vihulaisia vastaan kuin se, että kutsuu yhden kutsuhirviön, koska tässäkin pelissä on sillä lailla, että kutsuhirviöt, kun kutsuu paikalle, niin kuin Final Fantasy 10:ssäkin, niin kaikki muut hahmot poistuu täältä kentältä, ja ainoastaan sitten se kutsuja ja itse monsu jää tänne. Ja ne monsut, niin ne ei ole niin ylivoimaisia, mitä voisi ajatella, että varsinkin jos on paljon pikkuvihollisia ympärillä, niin ne tekee aika nopeasti jauhelihaa siitä sun ylevästä bossihirviöstä, että en ole hirveästi harrastanut niiden käyttöä tässä ollenkaan tässä Final Fantasy 12 pelaamiseni aikana. Ja nyt päästään sitten tänne Tomb of Wraithwallin kaikkein pyhimpään. En tiedä, että onko täällä tänne sitä itse Wraithwallia haudattu, vai onko tämä juuri tämä paikka, mihinkä nyt noustaan, niin onko se tämä Wraithwallin sarkofagi tai joku tämmönen, vai onko tämä ainoastaan tämän Dawn Shardin leposia tämä kaikkein pyhin täällä. What's wrong? Vossleri heti hypnotisoituu kiven loisteesta. Kun tätä me tultiin täältä hakemaan, eli Ashe nyt pystyy tällä todistamaan sen synnyin oikeutensa Dalmaskan valtaistuimeen. Mutta nyt kun kivi rupeaa säkenöimään, niin jostakin syystä täällä se oli vähän samalla lailla sen Dawnshardin kanssa, että kun Ashe astui läheisyyteen, niin se rupesi kimmeltämään, niin sama juttu tapahtuu tälle Dawnshardille,
Ja jostakin syystä prinsessa Ashe näkee tämän edesmenneen aviopuolisonsa prinssi Rasslerin. Ja vielä, mikä kummallisempaa, niin myös Vaan näkee Rasslerin tuolla. Ja nyt kun prinssi tästä lähtee leijailemaan muihin maisemiin, niin selviää semmoinen tosiasia, että kukaan muu tästä porukasta niin ei prinssiä pystynyt näkemään kuin Vaan ja Ashe. Tuossa Penelope katsoo vähän kieroon Vaania, että mitä sä oikein tuijottelet. Ja jo, taikaiskusta Dawnshardi oli siirtynyt Ashen käteen, ja nyt on se, mitä tultiin hakemaan. Dawnshard, ja se on hieno juttu, että jälleen kerran, kun meillä on toi uusi kivi täältä saatu repertuaariin, niin senkin pystyy laittamaan tänne accessoriksi ja saa Magic Resistia 29, tosin sun MP tippuu nollaan. Vähän samalla lailla kuin ton Manufactured Nethysitein kanssa. Eikun sä saatkin vaan Silencein siitä. Se oli se Dusk Shard oli se, mistä tuli MP nollaan. Mutta joka tapauksessa nämä kaikki oli sitten Magicite tai Nethysite, niin kummallakin on näköjään semmonen vaikutusvalta, että ne estää loitsimista. Tuolla se taitaa olla, onko se tuolla takana se Wraithwallin arkku vai näinkö harhoja? En tiedä. Vai onko se tossa? Ei, kun se on vaan joku torni. Tai ei sitä tiedä, vaikka tässä olisi kuningas ja kuningatar noissa tornien sisällä haudattuna. Niin, siirrytäänpäs tästä Waystonin kautta takaisin tuonne Tomb of Wraithwallin porteille. Tänne emme enää todennäköisesti tämän pelailun yhteydessä palaa. Päästiin ihan tänne alakuhun. Loistavaa. Ei tarvinnut rampata sitä pitkää käytävää Demon Ballin taisteluareenaa. Se on muuten jännä juttu, että minkä takia toi... Se, en tiedä, sanotaanko sitä, että minkä takia näin tapahtuu, mutta toi Balthier sanoo, että Strahlilla ei lennetä tämän pidemmälle kuin mikä oli se Dalmaska Westersandin se läntisin reuna, kun alkoi toi Ogiriensa Sandsea. Mutta siitä huolimatta toi keisarillinen laivasto pystyy tänne aivan hyvin lentämään. Onko se sen takia, että ne noi jättiläismäiset lentotukialukset, ne sitten jotenkin paremmin kestää tämän Sandsin olosuhteita, vai minkä takia Strahlilla ei voinut lentää tänne Tomb of Wraithwalliin ihan suoraa päätä. Jouduttiin kävelemään pitkä matka. Joka tapauksessa ilmeisesti joku on vasikoinut tämän meidän reissun, koskapa he keisarilliset ja Judge Geese on osannut tänne tulla. You left us with such great dispatch upon our last encounter that I must confess I had begun to worry that we may have given your majesty some cause for offense. Such a heartfelt display of remorse. Now what is it you want? Mitäkö hän? I want you to give me the Nethysite. Ja nyt kyllä kuulostaa siltä, että that is a base imitation. Kuulostaa siltä, että täällä on todellakin joku ollut ilmiantaja. Ellei sitten näillä keisarillisillakin ole hyvät informaation lähteet ja nimenomaan. Ja sieltä se itse asiassa informaation lähde jo ilmoittautuukin, eli siis Vossler on ollut kaiken aikaa vasikka ja ilmiantaja tuonne keisarilliseen
armeijaan päin. Captain Azalus has struck a wise bargain. In return for the Dawn Shard, the Empire will permit Lady Ash to reclaim her throne. Tämmöisen kaupan, että kunhan Imperiumi saa tuon Dawn Shardin, niin sen jälkeen prinsessa Asse saa asettua sinne Dalmaskan valtaistuimelle. Ja sitä me ei tosiaan vielä tiedetä, että minkä takia Imperiumi on niin näiden kivien perään. Ajattelin, että toi Dawn Shard ja Dusk Shard, niin että ne niin hirveän arvokkaita olisi, mutta silti niitä havitellaan tässä jokainen eri syystä. Ja näin jälleen kerran vaivalla hankittu key-itemi menetetään Judge Geassille. Ja jälleen kerran, kun tohtori Sidistä puhutaan, niin Balthier on heti niin persille ammuttu. Samoin kuin Larsa siellä Lusumainsissa puhui Sidistä, niin siinä ruvettiin pikkupoikaa kovistelemaan. Eli tästä voi kotisalapoliisit päätellä, että tohtori Sidillä ja Balthierilla on jotain yhteistä historiaa tai ainakin jotain heidän välillään on tämmöistä skismaa. Ja kolmatta kertaa jo tässä tämän pelin tarinan aikana niin meidän hahmot on täällä raudoissa. Eli ei keisarikunnan mahtia, niin sitä ei käy kieltäminen, kun ei siinä kyllä kauheasti vastaan voi pullikoida, kun tommonen hirveä armada asettuu vastaan. Ja nyt ollaan tuolla, ilmeisestikin siirryttiin tuosta päätukialuksesta Leviathanista pois ja mennäänkin Light Cruiser Clash Airship Shivaan. Eli Ifritti, Shiva ja Leviathan ja mitä oliko Atomos oli se kuljetusalus, ja sitten Tonberry on ainakin jo nähty siinä ihan ensimmäisessä videossa, että kaikenlaisia kutsuhirviöitä tuosta aikaisemmista Final Fantasyista on alusten niminä tässä Final Fantasy 12. Niinpä. Vosslerkin hyvää vaan tarkoittaa tolla, että hän on nyt sitten myynyt ystävänsä keisarillisille, että saataisiin nyt rauha sinne Dalmaskaan, eikä enää keisarikunta enää painostaisi tuota kansaa. Once we've connected the stone, the reaction should be easily measured. Methods do not interest me. Ja nyt sitten ruvetaan mittaamaan, että mihinkä tuosta Dawn Shardista nyt sitten on. Meidän vieratyttönen rupeaa akitoitumaan. Eli ilmeisestikin nyt kun ruvettiin mittailemaan tuota Dawn Shardia, niin toi sumu kaikkialla ilmassa niin ohkaista kuin se varmaan täällä ilmassa ja aluksen sisällä onkaan, niin se rupeaa reagoimaan tähän. Eli Geassin ilmeisesti on jonkin sortin pyrkyri, yrittää päästä keisariksi keisarin paikalle tämän Dawn Shardin voimien avulla. Ja ilmeisestikin vieroilla on, tai vierarodulla, niin on tämmönen taipumus tuon sumun luonteeseen reagoida tällä lailla hyvin syvällisesti. I like Fran's idea. Let's get out of here. No, father. Sky pirates. The future of Dalmasca will not be stolen. Ai, Vosler. Nyt kuule. Pistetään kovaa vastaan. Why do this, Bosh? This struggle is futile. You must know where it leads. Kumpikin osapuoli ajattelee vaan Dalmaskan parasta omalla tahollaan. Sen takia tämä taistelu tulee olemaankin hieman sydäntä särkevä. Eli
reflekti päälle kaikille ja sen jälkeen sitten pistetään, kuulkaa, darkit soimaan. Darkki soimaan, paitsi että sinä saat, hyvä ystävä, hyökätä. Ehkä parannuksestakin kannattaa pitää huolta. Näin. Let's go! Ja nyt valitettavasti, kun meillä ei ole Vosleria enää, jonka kautta me voidaan nämä heijastaa nämä loitsut, niin nyt me saadaan vain 3 hyökkäystä kerralla aina loitsittua. Ja onneksi meillä on myös toi passi, joka sitten voi hyökätä tuon Demon's Baneillänsä ihan aina hienosti 400 arvoisesti. Mutta kyllä toi Darkikin aivan mukavasti näyttää tuota lämää tekevän, että katsotaas, jos laitettais tolle bassillekin tässä vaiheessa, kun jättäkin pois ja katsotaan, mitä tapahtuu. Rupeeko hela tippumaan vielä nopeammin, kun saadaan... Joo, kyllä se ainakin yhdellä kästäyskerralla aiheuttaa semmosen 600 lämää. Kyllä se taitaa vielä kuitenkin darkki olla tehokkaampi tässä vaiheessa vielä. Mutta Osler vaikka on kovin enrageissa, niin siitä huolimatta täältä darkki hänet pistää pakettiin ja ei ollut hänen kahden käden greatswordistakaan passin ja kumppaneiden loitsimiselle vastusta. Ja tosiaan tässähän niin kuin puukotetaan selkään niin kuin enemmän kuin Game of Thronesissa melkein tässä Final Fantasy 12. Koko ajan on jotakin petturuutta ilmassa. Mutta Judge Geese tekee viimeisen virheensä, nimittäin täällä Davenshardin voimien mittaaminen menee pahasti pieleen. All I have done. Eli voi sanoa, että it's over 9000. Sieltä löytyy energiaa vaikka muille jakaa tuosta kivestä. Look on what my haste has wrought. Did I act too quick? Or was your return too late? Vosler ei jaksanut, kun 2 vuotta on siitä Nabrandian ja Dalmaskan häviöstä. Ja siellä tosiaan rakentanut kulissien takana vastarintaliikettä kuolleeksi luulleen prinsessa Ashen kanssa, niin nyt sitten ilmeisestikin hieman väärillä tavoilla hän sitten etsi tätä rauhaa Dalmaskaan ja menehtyy nyt saamiinsa vammoihin tämmöisessä lähes ydinräjähdykseen verrattavessa Davenshardin aiheuttamassa räjähdyksessä. Eli voi sanoa, että tämmönen yksi näistä keisarillisista laivastoista tuhoutuu täysin. Että ilmeisestikin tämmöisellä Tonberry-aluksella lennetään pakoon. Ja varmaan ainoana koko laivastosta selviytyy tämä meidän ilmapiraattiporukka. I think it's the Dawn Shard. Then what are we waiting for? Kyllä. Eli Balthier tosiaan jäi ilman palakkaansa, kun kuten Ashe tuolla sanoi tuolla Tomb of Wraithwallissa, niin se Wraithwall, kuningas Wraithwallin aarre, niin se olikin toi Esper Belias. Eli kulta ja kunnia jäi nyt saamatta Balthierille, ja sen takia hän lyöttäytyy vieläkin Ashen ja kumppaneiden matkaan.
Quitai Bujerba, citing sudden malady. My true motive, to bring the various counter-imperial forces scattered throughout Ivalis together in unified resistance. Noilla omilla vallanhaluisilla kokeillaan Damshardin kanssa on tuhonnut ton 8. laivaston, tuon Arcadian keisarillisen laivaston, niin tässä on, saattaa näiden kahden keisarikunnan valtasuhteet niin vaakakupeissa kääntyä, joten tosiaan Arcadia rupeaa pelkäämään Rosarian keisarikunnan vastahyökkäystä. Ja toi markiisi Ondore niin lähtee sitten etsimään mahdollisuuksia, että voisiko hän kerätä täältä ympäri Ivalisea keisarikuntia vastustavia tahoja yhden lipun alle. Eli tämmöisessä tilanteessa ei vielä pysty prinsessa Ashe Dalmaskan tuolle valtaistumille nousemaan, koska keisarikunta, eli Arcadia todennäköisesti tekisi kostoiskun välittömästi tämmöisen jälkeen. Ja kun tosiaan vaikka Damshardi löytyy, niin sen käyttämiselle niin ei vielä tässä vaiheessa oikein tiedetä, että millä lailla sitä pystyisi käyttää hyväksi sitten, vaikka se onkin tommonen synnyin oikeus Ashella, että hän pystyisi sinne valtaistumille nousta, mutta ei vielä tässä hatarassa tilanteessa, poliittisessa tilanteessa, mikä täällä Ivalisessa vallitsee. Ja nyt pääsemme katsomaan tätä Imperiumin senaattia. Se on aina, kun on imperiumi, niin pitää olla myös senaatti, jossa vanhat ja viisaat miehet pohti, että mikä olisi parasta tämän keisarikunnan tulevaisuudelle. Ja täällä justiin tosiaan sitä Rosarian imperiumin vastaiskua pelätään, että kun nämä kaksi keisarikuntaa on ollut tämmöisessä ikävässä kylmässä sodassa keskenään tässä nyt jo pitkän aikaa tässä maailmanhistoriassa. Ja se, että jos jommalla kummalla toi vaakakuppi tosiaan kääntyy kevyemmäksi, niin sitten voi pelätä sitä, että toi tässä tapauksessa nyt Rosaria lähtisi tekemään semmoista laajenemisyritystä kohti tuota, tätä Arcadiaa. A convenient thing, justice. Ja tosiaan nämä Damshardeilla ja Duskshardeilla tehtävät kokeet, nämä jotka nyt tämän Imperiumin laivaston tuosivat, niin ne on tosiaan ton Vein Solidorin sallimia kokeita. Ja sen takia juurikin nyt sitten senaatti on sitä mieltä, että Veini pitäisi tuoda oikeuden eteen, ja en tiedä sitten, onko rangaistuksena kuolema, mutta joka tapauksessa niin Larsan harteille tässä kasataan paineita sitten tulevaisuuden kannalta. Ah, yes. And who would set him at such tasks? What matter? Lord Vane himself once saw his elder brothers brought to like justice, did he not? Okay. At your excellency's behest, as I recall. Eli täällä on, niinku edellisissä osissa oli puhetta siitä, että kun toi Arcadiksen lippu on tommonen niinku toisensa kanssa taistelevat kaksi käärmettä, niin täällä on ilmeisesti oli puhetta siitä, että toi Larsa, oliko Larsa oli neljäs poika tämän tota istuvan keisarin, niin sitten nämä kaksi vanhempaa veliä on ilmeisestikin kanssa valtataistelun takia pistetty kirveen alle tai hirttopuuhun, en tiedä mitä on tapahtunut, mutta neljä veljestä on ollut ja kaksi niistä on vain jäljellä, Larsa ja Vein. Niin voiko olettaa sitten, että tosiaan Veinilläkin voi olla tämmöiset niin kuin erittäin häikäilemättömät konstit, millä päästä sitten tuonne vallankahvaan.
vaikka toi senaatti nyt näyttää olevan aika vaikutusvaltainen tuolla, muuten tuolla kyllä tuolla hallituksessa. Ja tämä paikka, missä nyt ollaan, en muista tarkasti, mutta se taitaa olla osana tuota Nabrandian vanhaa kuningaskuntaa. Siinä on lähellä toi Necrohall of Nabudis. Ja onko se joku Nabrandia Deadlands tai joku tämmönen, joka tapauksessa aikanaan tuolla Nabrandiassa on tapahtunut hieman tommonen samanlainen ydinräjähdystä muistuttava mossahdus, ja sen takia siellä on sitten tämmönen eloton rämeikkö ja semmonen kanssa tommonen raunioluolasto. So, it was the Dawn Shard that brought down the Imperial fleet. You know your stuff. Destructive power of such force. Ja näin Bassi meille rupeaa nyt kertomaankin siitä aiheesta. Nabudis. Eli Nabudis se oli, ei Nabrandia. Vanhan Nabrandian pääkaupunki Nabudis. Necrohall of Nabudis oli se luolasto. Something was there. One of the Dynast King's relics. The Midlight Shard was in Nabrandia. More Nethicide. Well, no wonder they invaded. Onkohan se nyt sitten niin, että se that nyt se Dusk Shard ja se Midlight Shard, niin molemmat on tuon Arkaidixin hallussa, ja toi Dawn Shard pelkästään meillä. The Empire must never hold it. Oh, they already eli heillä on niinku vielä ilmeisesti tämmöset kaks ydinasetta jäljellä, ja meillä on vaan yksi ydinase. Mutta niillä on, niinku tässä nyt Balthierkin miettii, niin se, että kun toi Larsa näytti tommosen manufactured netisaitin, eli tommosen niinku teollisesti valmistetun tommosen taikakiven, niin ilmeisesti voisiko olla sitten, kun on puhuttu sitä Draglorin laboratorioista, missä se tohtori Sid siellä tekee kokeitaan, niin voisiko olla, että siellä nimenomaan yritetään sitten keinotekoisesti luoda tämmösiä ydinaseita sitten Arkadexelle. Ja Ashe lähtee nyt sitten tähän vallanhimon sokaisemana tähän ydinasevarusteluun, eli hän haluaisi käyttää tätä Dawnshardia nimenomaan Arkadesta. Arkadiaa vastaan. Ja nyt meidän pitää mennä käymään Gariffien luona, että saadaan tietää, miten tätä Dawnshardia oikein käytetään sitten hyväksi. Koska Gariffeilla on historiassansa paljon tämmöistä taikakivi-legendaa. Eli meidän täytyy lähteä Giza Plainsin kautta, jossa on siis sadekausi alkanut Osmoon Plainille. Ja siellä sitten tosiaan tämmöisenä vaeltajina ja nomadeina sitten asustelee tämä Gariff-kansa. En itse asiassa tiedä, minkälainen kansa toi Gariff oikein on, kun ne käyttää ilmeisestikin koko elinaikansa kehdosta hautaan tyyliin semmosia ihmeellisiä maskeja. Hyvin mielenkiintoinen rotu siikkien, vangaiden ja vierojen ohella täällä maailmassa. What do you mean something more valuable? Eli Balthieri nyt herrasmiehenä yrittää nyt sitten tämmöisen tekosyyn varjolla lyöttäytyä mukaan joukkueeseen. Eli periaatteessa voisi ajatella, että näillä Skypirateilla, ilmapiraateilla ei välttämättä olisi niin hirveästi enää tekemistä tässä sen jälkeen, kun he saisivat palkintonsa tehdystä työstä ja ilma-aluksen lainaamisesta, mutta siitä huolimatta he mukaan lyöttäytyvät ja
tota, Valtierkin ottaa ainoastaan tuon Ashen sormuksen pantiksi. The Gareth are said to dwell in Kerwan. So they do. Että en tiedä, onko tässä nyt sitten tuota Valtierillakin takana niin ihan aito ajatus auttaa prinssa Ashea, vai onko hän oikeasti tämmönen rahan ahne bastard. Regardless, we must go south, yes? First things first. You're eager to be on your way, I know, but we should see that we're prepared before setting out. I made my resolve 2 years ago. I swore to overcome any hardship I may face. Man cannot live by resolve alone, princess. Nyt pitää, ennen kuin lähdetään yhtään mihinkään, niin pitää käydä Clan Hallissa ja ostamassa loitsuja ja ties sun mitä tää Rabanastressa on. Paljon uusia asioita nyt avautunut sen myötä, kun on toi Tomb of Wraithwall päihitetty. Mutta aloitetaan siitä, että käydään täällä puhumassa Kitnjinille. Ja jälleen kerran maahanmuuttovastainen vaan täällä rupeaa valittamaan, kun ruvetaan puhumaan tuota siskokullasta. Että hän haluaisi olla enemmän siskonsa kaltainen. I would be as she is. Do you think it's possible? Ja Vaani on täällä heti, että joo. No hope. Karski mies on vaan yrittää saada maahanmuuttaja vieran takaisin tuonne Salikavuudiin palaamaan. Ja mitäs täällä meidän Clan Centurio Mont Blanc on meille keksinyt? Aina siinä vaiheessa, kun on joku iso bossi tapettu, niin kuin nyt esimerkiksi Demon Wall, tai espereitä saatu, niin kannattaa käydä kurkkaamassa tänne, että josko saataisiin jotain ylimääräistä palakintoa Mont Blanciltä. You defeated a Demon Wall. Impressive. Mitäs saamme? 1200 ja Nugget of Electrum, okei. Okay. You defeated another Demon Wall. Yes. 600 kiljaa ja Warp Mode, mitäs sitten? Esperin hallitsemisesta saadaan Arkaneenaja ja Teleport Stoneja. Killsnapper, wow. Kolmostason huntti, tämmönen eliittihuntti. Todellakin otetaan huntti vastaan. Missä se petitioneri asustaa? Okei, eli se on tuolla Giza Plainsillä. Kuten näette, niin Giza Plainsin kartta on pikkusen muuttunut sitten viime näkemän. Ja Bansatti ilmeisestikin aikoo lyöttäytyä tuossa Gilsnapper-huntissa mukaan. En valita. Sitten mennään käymään siellä Sandseassa ja katsotaan, että josko sieltäkin löytyisi meille lisää huntattavaa. Se on tässä vaiheessa jotenkin niin kuin tuntuu, että räjähdysmäisesti noi hunttien määrät kasvaa. Et kun meillä on siitä edellisestäkin käynnistä, niin meillä on ne 1/3-tason ja 2/5-tason hunttia on menemättä. Tässä tuntuu, että kasautuu semmosia niin kuin harmittavia, tekemättömiä, unfinished business. Mutta toki me ei olla lähelläkään vielä semmoista tasoa, että me voitais noita vastaan asettua, noita monstereita, mitä tarjolla on. Malirith ja sitten toi White Mouseni, aivan liian pahoja, myrmistä nyt puhumattakaan. Mutta Enkelados on siellä Jaharassa, eli siellä kun niitä gariffeja ollaan menossa tapaamaan, niin mukavasti täällä saadaan sitten myös yksi huntti sinne Osmone Plainille. Joku noista garifeista on selvästi se, joka sen haluaa sen Enkeladoksen tapettua. Kroakadile myöskin Giza Plainsillä on löydettävissä, että muistetaan nyt sitten, kun sinne mennään, niin ottaa noi huntit vastaan, että päästään niitä tappamaan. Mutta kuten puhetta oli, niin
kaikkia loitsukauppaan, mitä kaikkea luuttiakin me ollaan sieltä Wraithwallin hautakammiosta saatu, niin myydään hyvästä hinnasta ja katsotaan, mitä Jugri meille sitten myy. Eli Arkanaa saatiin 2, Electrum aivan valtavan hyvän hintainen, mutta en uskalla vielä myydä. Pitää varmistaa, ettei se ole mikään quest-aittemi. Foul Fleshistäkin saa näin paljon rahaa. Last Jewel, Bone Fragmentteja, Earthstoneja ja vielä Windstoneja, noin. Katsotaan, tuleeko basaariin mitään. Tulee Light Spear, okei. Okay. Minkäs se on? Javelin, joo, ei tehdä mitään sillä. Eikä Iron Swordillakaan, mutta... Vai... Ui, sieltähän löytyy Gravity, Konfuusi ja Oil. Kaikki kerätään. Ui, mitä siellä oli vielä? Regeni ja Esuna. Ui, Esunaan ei riittänyt rahaa. Kyllä me nyt myydään jotakin. Myydään toi meidän Mage Masheri voidaan myydä aivan hyvillä mielin. Yhtä Aeviskilleriä ei tarvita. Ja yksi Javelin on liikaa. Riittääkö nyt rahat siihen Esunaan? No riittää ja hyvin vielä. Noin, kiitos paljon. Nyt voidaan hyvillä mielin siirtyä tallentamaan ja jatkaa seuraavalla kerralla. Toi basaari toimii sillä lailla, että kun sä myyt jotakin tiettyjä tavaroita tietyn määrän, niin tuonne sitten ilmestyy tommosia suuntaa antavasti nimettyjä tommosia tavarapaketteja. Että esimerkiksi siinä yhdessä vaiheessa en muista mitä me... En halunnut Muskubasaariin, vaan Southgateille. No anyway... Niin, myytiin jotakin tavaraa, niin sieltä tuli sitten tommonen potion pack, mistä saatiin 10 high potionia, vai miten se oli. Niin tässäkin nyt sitten, kun myytiin kaikenlaista tavaraa, niin sieltä sitten ilmestyi tuo Iron Sword ja toi Javelin. Mutta, kiitos kaikille seuraamisesta. Päästiin toi Tomb of Wraithwall tässä videossa läpi, ja nyt sitten uudet seikkailut odottaa tuolla ihan kartoittamattomalla Osmone Plainillä, kunhan Kisa Plainsillä ensin sadekauden aikana käydään ainakin yksi huntti tappamassa ja niin edespäin. Mukavaa oli jälleen kerran Final Fantasy 12 parissa. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on moi!